No niin, ajattelin tehdä vähän tämmöistä fyysisten pelien ruodintavideoa, että mitä tässä nyt on vuosien varrella tullut nyt hankittua. Ja taas tästä nyt tää loistopeli, ei varmaan tarvitsisi enempää sanoa, tää on kesken. Tehdään vähän semmoista myös, että mitä on niinku backlogia ja mitä voi niinku vähän jonnekin pistää. Tää on hyvä. On loistava, pelattu läpi ja DLC on pelattu, eli se menee tonne. Tämä on mahtava peli, tämäkin vuodelta 2017, se oli hyvä vuosi. Se on pelattu, sen voi laittaa vähän jonnekin. Hetkinen. On tää Diskea 5, mutta mä mietin, että missä tän niinku... se on tuolla. Mä en tiedä, pitäisikö heittää pois tää pahvipakkaus, jos sitä pitää miettiä. Ei puhuta siitä vielä. Tämä ostin tänne, että sai ton Final Fantasy XV-demon joskus. Tää pelino. Niin, ihan. Ei tää mitenkään erikoisen hyvä oo, mutta vähän jäi kesken. En oo varma, pelaanko ikinä loppuun. Ihan kohtalainen. Tän meni memeen. En tykännyt ollenkaan. Kesken jäin varmaan pelaan loppuun. Tää ostin monin pelin takia ja vähän no vaippa, ei koskaan pelannut ihan. Ja hyvä, tähän tuli, on tulos VR. Voi PSVR:llä pelaa, niin se varmaan menee niinku testailuun silloin. Mut joo, en niin hirveesti tykännyt siitä lopulta. Tää oli todella hyvä, myös tykkäsin paljon. Vanilla varren tämmönen 2D mätkintä taistelu, mä en tiedä miksi näitä nyt sanotaan, mutta voin suositella. Todella hyvä, se on pelattu läpi ja näin. Tässä on mun eka pleikkari pelejä, en oo pelannut alkuperäistä, ihan ok, mut en hirveesti tykännyt. Vähän semmonen itseään toistava. Tästä on DLC:itä ostamatta kaikki. En oo niitä pelannut, enkä varmaan aiokkaan. Et peruspeli oli ihan ok, mut en niin tykännyt. No se olisi vähän tässä, se on vähän siinä ja siinä, että pitäisikö niitä joskus pelata. Tää oli ihan hyvä peli. Ei mikään paras kyllä, mutta ihan jees. Voin suositella varauksella. Uncharted oli vähän lyhyempi Uncharted, mutta tämä oli oikein hyvä. Tykkäsin enemmän kuin siitä nelosesta tämä, vaikka olikin lyhyempi. Se oli hyvä. Tämä oli kans ihan hyvä. Niinku, tämän tyyppiset pelit on ehkä vähän semmoiset, että en niin hirveästi sinällään välitä, mutta... Tää oli kyllä ihan mukava pläjäys. Tää oli todella hyvä peli kanssa, hyvä JRPG. Tätä voin suositella. Alkuun en niin hirveästi tykännyt, mutta ehkä jonkun 3 tunnin jälkeen. Niin tää oli oikein hyvä. Mukavat hahmot ja juoni oli ihan jees. Tää oli oikein yllätyin tästä. Tää oli tosi hyvä. Tosi hyvä peli. Voin sitäkin suositella, vaikka en niin platformereista välttämättä tykkäiskään. Sitten mulla on Destiny 1 ja sitten on toinenkin 2 Destinyä. Menin memeen. Näillä ei varmaan tee enää mitään. En sano mitään. Ihan hyviä sinällään, mutta joo. Ihan jees, tääkin oli sinällään ihan hauska kokemus tuo Your Name. Nää muut oli vähän tämmösiä höpöä. Joo, ainahan tuohon tornion näköjään tulee. Mä oon vähän yllättynyt. En oo vielä aloittanutkaan, joten en osaa kommentoida, mutta tällainen on. Pelattu jouluna tai vuoden tammikuussa tai silloin finissaan. Tosi hyvä. Aivan loistava peli. Voin suositella. Tää menee tänne
No, pannaan sen samaan pinnon kuitenkin. Tää on tällä hetkellä kesken. En kyllä erityisemmin niin välitä, että jos sanan, tänään varmaan pääsen läpi tän todennäköisesti. Et en oikein. Alkuun kontrollit ja kamera oli tosi karseita ja ei oikein ymmärtänyt, että miten se niin kuin toimii tai se stamina-hommakin ja kaikki, mutta tää oli varmaan pleikkari kakkosella tosi hyvä. En sitä ikinä silloin pelannut, että nyt on eka kerta ihan nätin näköinen ja silleen, mutta ei kyllä niin kuin mun peli, ei mun peli, tää menee tonne ihan just. Sitä kakkosta en oo pelannut, mä ostin Wii Ulle itse asiassa nää kummakki. Tai tämmöisen, että sai ykkösen ja kakkosen. No, nyt on Switchilläkin. Ykkönen, se oli aika hyvä, mutta se jäi kesken. Joku kohta oli niin vaikea, että vähän niin kuin sitten ei enää jaksanut, kun kuolin. Niin. Mutta tää on niin kuin tälleen. En ole vielä varsinaisesti aloittanut. Tai en ole aloittanut, mutta olen niin kuin pelannut. Sitten tässä oli vähän näitä tämmöisiä demoja. En oikein tiedä, mihin pinnon tämänkin laittaisi kesken. Tää ei ollut Zeldan kanssa kesken, koska se konsoli tosiaan pöllittiin silloin joulukuussa reissussa. Niin, niin. Mutta loistava peli. Loistava peli. Ja siinä se nyt on toinen Zelda. No joo. Ei oo peliä, mutta kotelo. Joo, en tiedä, pitäisikö nää jättää ihan huvikseen tähän. I got two Zeldas. Sitten Nio, tykkäsin kovasti, mutta tässä on DLC:t kesken. Season passi ostin, se pitää finissa. Eli se on niinku oikea backlogi, voisi sanoa näin. Että tähän jos pistää niinku oikeeta backlogia kanssa, niin no, sitä voisi vähän miettiä. Tää on niinku oikeeta, mikä on niinku ihan aidosti oikeasti kesken ja aion sen myös finissa. Tän sai halvalla, mutta toisaalta hetkinen. Ei. Mä ostin tän digiinä, mutta tää tuli tossa PlayStation VR mukana. Että tää nyt on muovessa, tää on ihan uusi. Mä en niin autopeleistä älyttömästi kyllä välitä, että en tiedä mitä tällä tekee. Tää menee, ei tästä kyllä saa mitään. Tää on aika arvoton siinä mielessä, että en mä tiedä. Sen voi laittaa, no en mä tiedä, panna se. Mihin tää nyt laittaa? Tossa on tuo Omega Collectioni, niin. Sitten meni ostaa sai halvalla ton Xboxin, 200 taisin saa plus peli. Ostin siihen nyt, kun en oo Haloja pelannut, niin tän. Tää on niinku oikeita backlogia, jonka pelaa joskus. Sit siinä mukana tuli tää. En oo pelannut, aloittanutkaan. Sitten ainoa Xbox One Exclue, eli tää muoveissa vielä. Sitten on Resident Evil. Tässä on 0 ja 1. Tää on sinällä, että kyllä tää pitäisi kyllä pelaa loppuun, mutta ei niin hirveä. 1. Tää on muoveissa. Deimagelle terveisiä, tätä joskus suosittelen. Ei muuten ole muoveissa. Tää on semmonen, että pelaan kanssa. Kyllä mä tän pelaan. Sitten se kakkonenkin olisi, sitä en ole vielä ostanut. Tää sääli kyllä on edelleen kesken. En oo siis finissannutkaan, on lopussa, mutta tää on tämmönen, että tää on niinku oikeesti kesken. Tää, hetkinen, onko mä nyt arvostellut näitä? Eikö tässä ollut vähän tämmöset, että mä en oo niinku, en oo oikein pelannut. Mitäs, mihin mä jäin? Tänne, tää on 0 ja 1. 1 nyt on hyvä. Kummakin on tosi hyviä. Tai oli silleen, tää on kyllä tykkään tästä. Se ykkösversiota ei ollut niin hyvä, mutta tää on mun mielestä vähän parempi, vaikka tossakin on ongelmia. Lähinnä se, että agro ei tyyliin tipu ikinä, että ne juoksee sitten ihan pirun kauan perässä. Tai paljon kauemmin. Se on vähän ikävä. Ja tästä on X on pelattu. X2 on kesken. Pleikkari kakkosellakin X2 jäi kesken. Mä olin siinä kyllä pidemmällä kuin tällä hetkellä, mutta tääkin on ehkä, että mä voisin sen pelaa läpi. Kutakuinkin se muistan vielä, että mitä siinä nyt on tapahtunut. Kutakuinkin ehkä. Sitten tää muoveissa. Tää tuli Switchille, että mä en tiedä, tai jonko mä tätä pelaa oikeasti pleikkarilla, koska se on varmasti Switchillä paljon parempi. Et
että mä en oikein tiedä siitä, että se menee vähän toho. Ei oikein Blacklogi. Bloodborne. No, tämän Genin ehkä yksi suosikkipeleistä. Ei varmaan tarvitse sen kommentointia. On pelattu läpi kyllä ja niin, että lähtee. Ja sitten on Diablo 3. Tämä on hauskaa kooppina. Se on siellä. Eli joo, on tässä vähän tota backlogia, jos nyt lähtee. Otetaan tästä toinen Zelda pois. Et tässä on niinku tämmöset oikeesti kesken. Ja sitten on mun Halokki, että nekin kyllä pelaan ehkä joskus. Sitten tässä on oikein, niinku, jotka on pelattu läpi. Ja tässä on sitten vähän tämmösiä, että no mitä näillä nyt sitten tekee. Et todennäköisesti tämän pelaa, mutta Switchillä ehkä ja sitten joskus. Ja sitten tässä on näitä. Dark Souls 3 DLC, no en tiedä. Jos joskus saa halvalla, niin voisi ehkä ne pelaa, mutta en tiedä. Tässä näitä on. Et jos nämä nyt tärkeysjärjestykseen nyt laittaisi, niin ja on niin kuin Zelda on ykkönen. Ehdottomasti. Ja sitten varmaan pelaan Niohin DLCt itse asiassa niin kuin seuraavaksi. Ja ne voisi olla vaikka tälleen. Olisiko prioriteetit? Jotenkin näin ehkä. Tässä näitä olisi. Mut joo, tämmöstä. Sitten on Digina on FF15. Se on mun suosikkipeli ehkä tältä Geniltä, mutta tuli PC:llekin tiistaina tulee, se tulee pelattua sitten kolmannen kerran varmasti läpi heti, kun tulee. Mut joo, tämmönen läjäys, 12 minuuttia pelikatsausta täältä tähän.